Meemit. Yeah. Meemithän on tota, ne on asioita, mitä toistetaan, voisiko sanoa näin? Voi, toistettavuus. Me puhutaan tässä nyt nettimeemeistä, eli ehkä tavallaan semmosia, jos ajatellaan, mitkä liikkuu eri ympäristöissä tuolla ja tulee tutuksi meille. Saattaa olla sama kuva, mihin vaihdetaan sitten tekstejä ja jaetaan eteenpäin, ja se saa ihan erilaista merkitystä. Mutta nämä meemit, aika tyypillisiä on kissameemit. Kyllä. Ja voisi ehkä ajatella, että kun aikaisemmin puhuttiin niistä emojiista, niin tämä on vähän ehkä samanlainen semmoinen kieli, kulttuurillinen niin kuin tavallaan tapa kommunikoida. Ja näissäkin aika paljon pitää tietää, jotta saa onnistuneen meemin, mutta niiden historia aika mielenkiintoinen. Sanotaan, että meemien historia ulottuu tuonne 1800-luvun lopulle ja kiteytyy ehkä herra Harry Freesiin, joka oli tota valokuvaaja tuohon aikaan, joka päivisin kuvasi ihmisiä kauniissa leningeissä ja puvuissaan omalla studiolla, ja sitten kun ilta tuli, niin puki omat kissansa hassuihin vaatteisiin ja otti niistä valokuvia. Se on varmaan täyttänyt noin, että pysyy tuossa. Mutta ehkä tämä on nyt semmoinen esi-isä, ja nämä tosiaan, hän teki vähän niin kuin postikortteja niistä ja lähetti eteenpäin ja sai vastauksena toisenlaisia meemejä. Ja tavallaan ehkä siitä niin kuin pidetään, että se olisi lähtenyt, mikä nykypäivänä ne saattaa sit näyttää kissameemit tältä. Ja miksi se on kissa? Niin ehkä kissa herättää meissä aina jonkun fiiliksen. Paljonhan sosiaalisessa mediassa on eläimiä, niin kuin kaikissa söpöissä molomuodoissaan, mutta kissa on ehkä semmoinen, että se on maailmanlaajuisesti niin kuin tunnettu eläin. Ja kissa on yleensä liitetään persoonallisuus. Kyllä. Ja ne herättää aina jotain tunnetta meistä, joko ne kaivaa kukkapenkkiä ja ottaa sipulit sieltä ja paskantaa päälle ja peittää sen, tai sitten ne on maailman rakastettavimpia olioita ja tämmöisiä näin, niin ehkä sen takia kissa aina se, että se herättää meissä jonkun fiiliksen. Mutta niin kuin sanottiin, niin meemit vaatii myös sitä niin kuin lukutaitoa ja myös kielioppia ja kirjoitustaitoa. Se, mistä meemit syntyy, niin se voi olla ihan mistä vaan. Joku jakaa jonkun kuvan, mihin se on ehkä liittänyt tekstiä tai edes ole tekstiä, se on vaan jakanut jonkun kuvan ja joku nappaa sen ja kehittelee siitä jonkun hassun meemin ja muut lähtee kopioimaan sitä. Ja voisi ajatella, että on semmoisia maailmanlaajuisia meemejä, mitkä niinku kiertää, ja sitten on taas semmoisia hyvinkin pieniä ja paikallisia johonkin yhteisöön sopivia, mitkä muille ei välttämättä paljasta niinku, eikä ymmärrä sitä viestiä ollenkaan. Ja tässä on nyt kaksi vastaparia, joista äkkivilkaisulla niin ei ehkä niinku maalikkona, tai jos ei tunne yhtään verkkokulttuuria, niin ei kauheasti osaa sanoa, mitä näihin kundeihin niinku liittyy. Mutta heille on syntynyt tietyt persoonat aikojen saatossa, ja tämä vasemmanpuoleinen lippispäinen on Scumbag Steve. Nimikin jo kertoo, että tämmöinen aika niinku ilkeä ja paha ja typerä tyyppi. Ja sitten taas oikealla puolella, kenellä on sätkä huulessa, niin on Good Guy Greg. Ja voisi ajatella, ei toi Good Guy Gregkään tuossa miltään mukavalta näytä. Että ne voisi olla niinku toisinpäin, jos ei kulttuuria tunne. Mutta näissäkin kaikki tekstit, mitä tuohon Scumbag Steven päälle liittyy, niin ne kuuluu olla vähän tämmöisiä ilkeitä. Ja sitten tässä Good Guy Gregin kohdalla jotain positiivista, jotain hyvää. Ja jos ne vaihtaisi päittäin, niin kuin sanoit, niin se, joka tuntee meemejä, niin se tajuaisi saman tien, että hei, että tässä on nyt kielioppivirhe. Niin tässä viesti ikään kuin menisi perille, että mitä täällä on nyt haluttu viestiä. Jos haluaa tutustua näihin meemien kulttuuriin tai mitä ne viestii, niin netistä löytyy tämmöisiä sanakirjoja paljon, josta voi katsastaa, kyllä, että mitä tällä viestitään. Sitten jos ajatellaan, nämä niin kuin kieli kehittyy, eli Steven lippis, kun irrotetaan kissan päähän, niin kissasta tulee silloin tämmöinen mulkero. Ja tavallaan se, että ne niin kuin, ikään kuin kieli jalostuu niin kuin valtavasti tässä myös. Ja näissä molemmissa näkyy nyt aika tyypillinen niin kuin tapa, miten meemiä rakennetaan. Että siinä päällä on tämmöinen niin kuin avausrepliikki tavallaan, ja sitten toi alempi on se varsinainen punchline, joka sitten herättää sen niin kuin naurun tai vihan tai jonkun muun. Ja näitä käytetään paljon ihan, niin kuin voisiko sanoa, viestinnässä. Niin kuin, että jos menee ylilautaan katsomaan kommunikaatiota, niin saatetaan vastata pelkällä meemillä tai seuraa ryhmäkeskustelua WhatsAppissa, niin joku sanoo jotain, niin siihen vastaan pelkällä tämmöisellä meemillä. Ja niissä ei välttämättä ole tekstiä laisinkaan, että se saattaa olla se joku tietty hahmo, joka sitten kertoo jostain. Mitä mieltä minä nyt olin tästä sinun kommentistasi tyyppisesti, niin se saattaa tuntua ehkä vähän vieraalta, jos ei kulttuuria tunne. Meemit on loistava tapa myöskin niin kuin nuorisotyössä viestiä asioista, kun ne oikealla tavalla rakennetaan. Kyllä, koska sitten siinä on taas mahdollisuus herättää vähän semmoista inside
juttua myös, niin tavallaan niille, ketkä aiheen tunnistaa, ketkä vaikka talolla käy, niin ne saattaa ymmärtää sen ja muut ei ymmärräkään, niin luoda myös semmoista niinku ryhmähenkeä siihen juttuun. Ja yksi, mistä me emme aika paljon kehitellään, on sarjakuvat, esimerkiksi Akuankka tai meillä Suomessa Muumit. Muumit, joo, valtavasti. Ja tässä on nyt yksi esimerkki tämmöisestä perinteisestä Akuankka-meemistä. Tässä ideana on se, että veljenpojan sanominen muuttuu ja sitten taas tuo Akuankka yleensä toteaa aina ton saman, että kiva tietää näin kolmelta aamuyöstä. Toisaalta tässä on myös sit se, että tämmöistä täältä meemikulttuurista on noussut meille paljon tämmöisiä fraaseja ja puheen hokemia, että tätä kuulee paljon jo muuallakin kuin netissä, että tätä kiva tietää näin kolmelta aamuyöstä, miten meni noin niin kuin omasta mielestä. Ja tämmöiset näin, niin kuin, että jos ajatellaan, että joskus ne nousi pulttipoissista ne koko kansan hokemat, niin nyt ne saattaa tulla täältä meemikulttuurin puolelta, ne mitä me viljellään tietämättömänkin. No, historia saattaa olla täällä puolella. Ja meemeistä kun puhutaan ja nuorisotyössä, niin yleensä ensimmäinen kysymys on se, että mites tekijänoikeudet, että saanko käyttää tätä ja voinko käyttää tätä. Hirveän vaikea antaa yksiselitteistä. Ei siihen ole lakimiehilläkään yksiselitteistä vastausta. Mutta yleisesti voidaan ajatella niin, että tuossakin koi toi Good Guy Craig tai mikä tahansa tämmöinen hyvin hyvin levinnyt meemikuva, niin se alkaa olla jo niin yhteistä omaisuutta, että sellaisia voi käyttää. Sitten on eri asia, jos mä ottaisin susta nyt valokuvan ja tekisin siihen hassut tekstit, enkä pyytäisi sulta lupaa, niin se ei ehkä olisi ok, mutta niin kuin aika huoletta voi kyllä tämmöisiä hyvin levinneitä. Maailmanlaajuisestikin levinneitä. Käyttää. Niin. Sieltä tuskin tulee kukaan jenkkiviranomainen nyt pamputtamaan siitä, että miksi käytit Craigin kuvaa. Ja tästä on tosiaan tulkintaeroa, että toiset on sitä mieltä, että tämä meemi on itsenäinen teos, kun tavallaan tähän tuotetaan tämä teksti, ja silloin se ei tavallaan ole se, en riko sen kuvan tekijän oikeuksia, mutta nämä on tosiaan, niihin ei ole oikeat vastausta. Että se pitää päätös tehdä, mutta taas kannattaa niinku puntaroida sitä, että jos me tavoitetaan tuolla hyvällä meemikuvalla, tai osallistutaan keskusteluun. Niin kumpi on niinku vaakakupissa isompi juttu, se vai sitten se pelko siitä, että nyt rikotaan jotain säädöstä tai lakia. Ja jos ottaa sen maailmanlaajuisen levinneen meemin, niin kukaan ei tule kolkuttaa sinne ovelle. Ja oikeastaan niinku kaikessa, että me aina voidaan löytää se negatiivinen pelko. Juttu ja tavallaan ehkä paetakin sen taakse, että no ei me tehdä, koska voi olla tapahtua näin pahasti ja näin pahasti, mutta kulttuuri elää ja asioiden pitää mennä eteenpäin ja meidän pitää vähän kokeilla välillä kepillä jäätä. Ja toi on ihan mielenkiintoinen käydä tutustumassa johonkin keskusteluun alustalle tai seurata WhatsAppista jossain muussa niin kuin tätä meemikeskustelua, niin taas saa oppia uutta kieltä. Kyllä. Kieltä siihen itselleen viestinnän välineeksi. Sitten viimeinen esimerkki meemeistä. Meemit voi syntyä myös niin kuin monenlaisesta jutusta. Tämä on nyt jo vähän vanhempi esimerkki muutaman vuoden takaa, mutta tuonne Pirkan Facebook-sivulle, niin sinne ilmestyi kuva, jossa joku oli löytänyt... Asiakaspalaute, missä joku oli löytänyt lihamakaronilaatikosta muovin palan tai jotain, mitä sinne ei kuulunut. Ja siitä sitten syntyi tämmöinen hetkeksi aikaa Pirkan sivulle tämmöinen meemivillitys, Pirkka-meemit. Joo, ja niitä elää vastaavia niin kuin jostain aiheesta Y ja X. Tässä Pirkka on ihan jees toiminut, sen saanut ikään kuin ilmaista mainontaa, kun ihmiset on lähtenyt tuottamaan sit tämän tyyppisiä muita meemejä siitä, mitä kaikkea Pirkka onkaan, mistä, tai Pirkan tuotteesta löytynyt. Tässä on salmiakkipussista löytynyt ES-tölkki, ja joku löytänyt hernekeittopurkista Fajan vanhan Fiat 500, ja niin kuin, siellä oli kaikenlaista, mutta se yhdisti näitä ihmisiä myöskin. Niin, sen hetken aikaa. Sen hetken, ja tavallaan sitten jos Pirkka olisi taas sanonut, että ei meidän lihamakarolaatikossa on muovia, ja on lopettanut tämän keskustelun, niin sitten olisi saattanut syntyä toisenlainen kakkaa tuulettimeen efekti. Ja tavallaan tämmöisissä asioissa meidän olisi hyvä olla hereillä ja seurata, että mitä tapahtuu. Et me oltaisiin hyvin voitu niin kuin nuorisotyössäkin hyödyntää tätä. Ei välttämättä olisi tarvinnut sitten Firkan niin kuin Facebook-sivulle mennä. Vaikka omaan johonkin vaikka kanavaan. Omaan laittaa vaikka, että sieltä Pirkka Salmiakki-pussista löytyy se paattisten nuorisotalo tai nuorisotyöntekijä. Ja nuoret, jotka on mukana, ne olisi saman tien tajunnut, että hei, tämä liittyy tähän ja ehkä peukuttanut ja antanut sille niin kuin propsit, että nyt ollaan ajan hermoilla. Eli tavallaan se, että jos välillä tuntuu, että mitä sinne nyt sitten laitetaan, niin tässä on nyt esimerkki siitä, en tarkoita, että pitää tehdä Pirkkaa, mutta että kun seuraa tätä kulttuuria, niin löytääkin helposti niitä sisältöjä, josta tavallaan tuoda sen aina sen nuorisotyön näkökulman siihen mukaan. Ja siinä ehkä onkin tämä niin kuin somen haasteellisuus, että me ei voida niin kuin ikinä pitää tarpeeksi koulutuksia
että päästäisiin niinku kärryille näistä, vaan nämä vaatii tosi paljon sitä omaa aloitteisuutta, omaa mielenkiintoa ja myöskin sitä omaa rohkeutta kokeilla ja tehdä. Uk. Uk.